Mun nimi on Pekka Parviainen ja olen tähtikuvaaja. Intohimoni on kuvata kaikkia taivaan valo- ja väri-ilmiöitä. Revontulten tarina, se alkaa täällä meidän ikiomasta auringostamme, jossa räjähdyksen seurauksena niin auringosta sinkoutuu kaasua ja hiukkasia siis kohta avaruuteen ja osa niistä osuu tietysti meidän maapalloonkin. Ja sieltä sitten 2-4 päivän reissun jälkeen ne tuolta napa-alueiden kautta tunkeutuvat tänne meidän ilmakehämme, virittävät siellä happia typpiatomeja ja kun ne palaavat sitten normaalitilaansa, niin ne emitoivat valoa. Happi on vastuussa punaisesta ja vihreästä revontulesta, typpi sinisestä revontulesta. Yötaivaan alla, niin siellä tämä visuaalinen puoli häviää ja siellä äänimaailma tulee hallitsevaksi. Siellä on jään jytkettä ja jään murtumista. Siellä kuuluu pöllöjen huhuilua tai kettujen rääkymistä tai supikoirien verisiä taisteluja. Tai sitten ihan tietysti saattaa kuulla tämmöisiä kovalla pakkasella, kuinka puu halkeaa.